Jes, jes, äsken saatiin kuulla valmentaja Niko Kalliokosken mietteet ja nyt joukkueen kapteeni Henri Myntti. Ihan alkuun, niin sut totta kai kuulut aikaisemmin kapteenistoon, mutta nyt sut valittiin ihan joukkueen niin kuin ensimmäiseksi kapteeniksi. Mitä se merkkaa sulle? No kyllä se tietysti merkkaa, että viime vuonna oli jo Mylly ja Sipin kanssa siinä mukana ja nyt sitten virallisesti nauha on kädessä, niin totta kai se merkkaa ja koitetaan suoriutua sitä mahdollisimman hyvin siitä hommasta. Te olitte tosiaan Nikon kanssa eilen tuolla ykkösen avauksessa Helsingissä ja siellä oli kollegoita ja vastustajia ja kaikenlaista porukkaa seuraamassa teidän juttuja. Mites oot kokenut pelannut Suomessa monessa sarjassa ulkomailla, mutta onko hyvä pöhinä päällä? Jännittääkö tuleva kausi? No kyllä se vähän jännittää. Että kyllä tämä ykkönen on taas niin kuin viime vuonnakin niin tosi kova sarja ja on paljon hyviä joukkueita, ketä siellä kärjessä voi olla. Ja toivottavasti ollaan siinä mukana ja sitten tietysti kaikki televisionit, mitä tulee tälle kaudelle, niin lisää sitä mielenkiintoa. Kyllä se huomasi siellä Helsingissäkin, että semmoinen innostunut odottava fiilis tässä on vähän niin kuin joka puolella. Että toivotaan hyvää sarjaa. Niko mainitsi tuolla tilaisuudessa eilen, että joukko on ehkä yhtenäisempi kuin viime kaudella. Tehdään ehkä enemmän hommia kaveria. Että onko se näkynyt tuolla kopissa ja esimerkiksi tällä reenikentällä? On se näkynyt ja kyllä mun täytyy Jamo kehu siitä, että Jamo hyvä pitää sen pakan kasassa, että vaatii ja ei kato sormien läpi semmoista lepsuilua, niin se vaatimustaso pysyy korkealla. Ja kyllä mä uskon, että uudet kaverit, ketä tuohon on tullut, niin on kaikki semmoisia, jotka haluaa voittaa ja tahtoo voittaa, niin siinä on hyvä sekoitus. Ja kyllä se, niin kuin Niko sanoi, niin paljon yhtenäisempi mitä viime vuonna ehkä. Muutama päivä ja sitten viikonlopuksi tuonne Etelä-Suomeen Krankula IFK. Semmoinen varmaan aika ärsyttävä vastustaja, varsinkin kun kotonaan, niin minkälainen joukkue se tulee? Niillä on aika lailla pakka pysynyt samana viime kaudesta. No yhtä peliä en ole katsonut talvelta, miten ne on pelannut, mutta sama nimilista niillä on ainakin kuin viime kesänä. Että tietysti harmittaa se viime kesänä, kun käytiin siellä häviämässä 1-0, että kun me lähdetään kuittaa sitä heti nyt alusta. Eli 3 pistettä on varmasti ainoa tavoite. Ilman muuta. Paljon on puhuttu noususta ja siellä on tullut kommentteja, että se on ainoa tavoite KPV:lle. Onko se sulle myös henkilökohtaisesti, että nousu vaan kelpaa? No kyllä se vaan kelpaa. Että kyllä tässä pitää niin kuin olla tarkoitus tällä tekemisellä. Ja mun mielestä se, että me sanotaan, että me noustaan Veikkausliigaan ja halutaan nousta, niin mun mielestä se antaa tarkoituksen tälle koko hommalle. Ja siitä on hyvä lähteä. Kumpi vielä ykkösen maalikunenkuuden, Henri Myntti vai Irakli Sirpilats? Henri Myntti tietenkin. Se on selvä. Kiitos haastattelusta, tsemppiä peliin. Kiitos.